No niin, morjentees. Puolen vuoden tauon jälkeen ajattelin, että josko sitä kokeilisi vielä vähän niin kuin lähteä uuteen alkuun tässä, kun ollaan niin kuin niin sanotusti syyden lähteellä. Ja mä ajattelin, että tekee nyt tällaisen lyhyen videon, lyhyen mainausmerkeissä, ja mutta mikä meininki, vaikka ei noita katsoja kertoa oikein ole tullutkaan, kun tätä säännöllisyyttä nyt ei oikein tässä enää on kussu nämä suunnitelmat aika pahasti näiden terveysjuttujen takia. Ja mutta joo, syitä löytyi, eli en tiedä laitanko otsikkoon, mutta niin kuin mä silloin epäilinkin, jos näitä lähtee näillä terveysjutulla liikkeelle, niin se on sen asti pari pullistumaa, josta toinen painaa selkäydintä, ja varmasti löytyy ihmisiä, jotka on joutunut painimaan näiden asioiden kanssa. Ja niin kuin nämä mun ongelmat oikeastaan lähti silloin pärkäämään, on siinä nyt yli puolitoista vuotta sitten, juurikin tämän pienen selkärevähyksen jälkeen. Ja mutta kun ei kerran löydy sellaista tahoa, että noista niin kuin lääketieteen puolesta, että niin kuin, mä en tiedä mitä vittua niiden päässä on sitten pyörinyt, mutta itse mä nyt sitten vihreä sain sen siis magneettitutkimuksissa mä kävin jo omakustanteisesti, kun mä ajattelin, että vihreä viimein, että vähän arpapeliähän se on, mutta ainakin sun selvyys, että jos jotakin vika on, ja olihan siellä. Ja sinänsä olin helpottunut, mutta toisaalta sitten taas näin tällaiselle pienelle ikiliikkujalle tämä tilanne on sitten taas tosi vittumainen, että ja niin kuin sanoinkin siis, miten mulla töiskin esimerkiksi niin kuin muistaa viime kesä, miten se meni ikään mä siinä, kun lähdin töitä sitten yrittämään, että kun se seisuminenkin oli yhtä helvettiä. Ja saatikka, että tämä on aiheuttanut sitten niin kuin elimistössä näitä kiputiloja erilaisia, saatikka sitten ärsyttänyt elimistöä ja tuonut ongelmia sitten ruokavalion suhteen ja tällaisia. Ja mutta niin, nyt ollaan kumminkin siis syyden lähteellä ja sen suhteen niin positiivinen taas, että ehkä joku päivä jokseenkin on vähän saanut väriä ihoa ja näin poispäin, että saa sen fyysisen ressin kropasta pois, niin kuin mä oon aina toitottanutkin sitä, mutta se on eri, että vittu, kuka sitä niin kuin lääketieteen oppineet, niin että ketä vittua ne kuunteloo sitten, että niin kuin monesti tässä niin kuin ajatellut, että kyllä sitä melkoista satusetaa sinne niin kuin eksyy sinne valkotakkisten joukkoon, että mutta ei siinä, kukin tyylillään, ja asiat mä sain ton selvyyden nyt ja siitä eteenpäin. Tähän voi olla aika pitkä prosessi, että kumminkin yrittänyt itse tässä sitä mennä samalla kaavolla ja yrittänyt hoitaa ja tehdä niitä liikkeitä, jotka on sallittuja tässä tilanteessa, että oliko se nyt 6-7 ja 7-8 kamat, miten ne voi sanoa siitä analyysistä, joka oli hieman hebreaa, mutta kyllähän sen sai käännettyä ne termit sitten, että miten se meni tuon asian laita. Mutta sinänsä vähän tuskallinen tilanne, mutta nyt ollaan niin kuin sitten tällaisessa tilanteessa, ja niin kuin näkyy, niin vähän maisema vaihtunut tai sisäkuosi, mutta niin tämäkin omanlainen helvetti se sinänsä oli että ei niin kuin ainakaan petrannut tätä mun juttua niin terveyspuolelta, että mitä tähän nyt voi äkkiseltään sanoa, että ei tullut ihan pitkää videota, mutta niin. Joutuu tehdä tuollaisen äkki kompromissiratkaisun muuton suhteen. Ja kun ne päätti, sen verran voin sanoa, niin kuin, että kun täällä maakunta-asteella, kun ollaan leveysasteella, että niin kuin se, että ajatellaan tätä mittakaavaa, että kun jotakin ruvetaan tekemään tämä remppaa tuollaisessa rivitalossa tai tuossa mun tapauksessa kerrostalossa, niin nämä varoitusajat näihin tiettyihin remonttijuttuihin, että periaatteessa silloin tulin torstai-iltana töistä, niin, no, tai siis anteeksi, joo,
se oli niin kuin torstai-päivä oikeastaan, niin iltaturista, niin mä sain ilmoituksen, että seuraavan viikon maanantaina alkaa putkiremontti ja oli kysymys tällaisesta sukittamisesta ja jotakin puistetaan ja hiotaan viemärit ja sitten laitetaan epoksilla vai millä paskalla tota pinnotetaan. Ja niin siinä ei paljon sitten varoitusaikaa sille tota, annettu niinku, niin mitä vittua voi sanoa, että niin siihen, että jos pitää muuttaa tai jotakin, että pystyykö olla höyryys, huuruis ja näin poispäin. Ja hajuhaittaahan oli aivan siis silmiselvä sitten, kun mä tyhmä kuvittelin, että siellä voi olla, kun siinä annettiin ymmärtää, että pystyy olla. Mutta niin maanantaina töistä tulen sitten aamutuurista, niin tota, olihan se vittu hienoa mennä sinne käytävään, kun se oli aivan järkyttävä, että leikkasi hengen periaatteessa siinä ovensuus kiinni ja mä sanoin, että on tämä nyt vittu, että eihän tässä tule mitään. Ja kerran kun taloyhtiön puolesta ei ollut mitään hätämajoitusta, niin siinähän se kompromissiratkaisu sitten johonkin evakkoon. Ja siitä se oikeastaan lähti, että tämä ikävä skenaario sitten, että altistui jotenkin sille paskalle, että siitä tuli sitten jotakin yliherkkyysreaktiota ja sitten syötiin kortisonia ja se niin kuin kortisonika on sitten oikein niin kuin mahan päälle viimeistään oikein käynyt ja että tässä on nyt, mitä siitä nyt on 5 viikkoa mennyt tästä ylösajoa niin kuin sitten taas, että kun muutenkaan oikein on niin kuin tuon selän puolesta ollut hyvällä mallilla ja sillä, että vitutuskerroin on ollut kyllä niin kuin huipussa, vaikka eihän se nyt saisi olla, että pitäisi välttää sitä ressiä kaikin puolin, niin kuin, kun sitä nyt tuolla kropas on entisestään. Niin. Mutta se on sitten sen takia lähinnä sitten pieni hätämuutto. Ja tämäkin kämppä sitten sellainen, että tietää, että mitään edullistahan nyt ei löydy, että saat maksaa vittu itsesi kipeäksi. Ja kaikki niin kuin suunnitelmat, mitkä mulla oli tähän, että toukokuussa olisi pitänyt pitää kesälomaa apaut ehkä, jos olisi kaikki mennyt putkeen ja sillä lailla niin normaalisti päässyt vähän tätä terveyttä petraamaan ja toteuttamaan näitä muita suunnitelmia, niin kaikki meni vituiksi ihan, mutta eihän mä ketään niin maksumieheksi tästä saa niin tuota taloyhtiöitäkään, että kun niittehän piikkiin, tämä nyt siis osaltaan tämä ruljanssi meni vähän, mutta se on täällä maakunnassa tällaista, että mielivaltaista, tai miksi tota voi sanoa, että jos niin kuin Amerikan malliin mä oon sanonut, tekisi tämän, niin vittu mä olisin vetämässä sitä oikeuteen, että on se nyt niin kuin, että niin mitä mä voin sanoa, että sinne meni kesälomat ja vähän pekkasia ja näin tuohon ruljanssiin ja ihan vaan noitten vittu tuonne sen rempaan takia. Totta kai pakkoraku on tehdä jotakin remppaa, jos taloyhtiö niin, mutta niin tämä on vähän niin kuin tällaisen niin kuin ei-ikäihmisen kannalta, että tuota niin vähän vittumainen juttu taas sitten, että kun siinäkään taloyhtiössä, niin uskon, että täällä muutenkin näitä vitun eläkeläisiä on niin, anteeksi vaan, että niin kuin munkin rapus, niin nehän oli lähtenyt sitten siinä viikolla, no eihän niillä muuta tekemistä on. Kyllähän nyt paikallisestakin löytää sitten jonkun hätämajoituksen, mutta toista se on tällaista työssä käyvällä ja ruveta sitten 40-80 kilometriä kulkemaan tuossa yhtäkkiä sitten autolla niin se, sitten töihin ja näin poispäin, että taloudellisesti tässä on tullut niin kuin vitusti takki, jos viime vuonnakin tuli jo pelkästään noiden lääkäreiden munalujen takia, niin täytyy sanoa, että on tämä sillä lailla, että jos mä saisin tämän negatiivisuuden käännettyä tässä positiiviseksi, niin aina parempi tuota, että mutta niin kuin, että tämä, mä oon monesti sanonut sitä tässä niin kuin noissa mun elämän infovideoissa, että on se vittu, että voi olla näitä skenaarioita, tiedättekö, että niin itsestä riippumattomista syistä, niin joutuu kärsimään, niin mä ajattelin, miten mä pääsen tästä vitun ympyrästä pois, kun tuntuu, että se kumminkin syystä tai toista seuraa mua. Mä ajattelin, on se vittu tämä homma sellaista. Mutta nyt ollaan täällä. Se on yksi vittu sen kämpän osalta tuota, että niin kuin that's it. Nyt jatketaan tässä, mennään hetken matkaa ja tässä
Mulla nyt on hyvä aikaa tuolta kumminkin hakoo tätä työkuntoa tässä ja katsoa nyt sitten, että kuinka tuo, mä saan tämän siitä kuntoutettua tätä selkää, koska en tässä nyt ole sen ihmeempää, että mistään muualta apua hakea tuohon selkään kuin tuota itseoppineena. Se on ollut niin kuin toiseksi paras vaihtoehto sitten näiden kuvantamisen jälkeen, että niin kuin voin sen flashbackia sanoa varmaan, silloin yhdessä videossa puhuinkin siitä, että olin fysioterapeutilla, niin ja kumminkin mennään viime vuodesta edelliseen 2017 vuoteen, silloin oliko se loppuvuotta, niin siinä tämä fysioterapeutti käski kallistella eka oikealla ja vasemmalla, ja siinä vaiheessa sitten kaveri oli polvilla lattialla, ja sitten vaan, että oho, kuinka tämä nyt näin, ja nyt sulla on niin kirjana tuo selkä, että niin ei tullut mieleen sitten se asia, niin kuin mäkin tuossa olen tutkinut, että siinä vaiheessa, kun selkärangasta alkaa vikaa, niin sun automaattisesti sun kroppa suojeloo sun jotain rakennetta ja sitä ryhtiä ja tai sitä sun kokonaisuutta. Että niin, on se tietysti kaikki, me omat koulumme käydään ja näin ja toiset lukoo paperista. Että, ja, mutta niin, se on vähän turhauttavaa, että kun yksi henkilö olisi sattunut matkan päällä tullaan, että niin kuin vastaan, että niin ehdottomasti, että kuvataan nyt selkäseesi, että sieltähän se syy lähtö, että se, ettei se ole mitään vitun pallottelemista. Ja niin kuin sitten loppuviimein, että johonkin vitun ahdistuneisuushäiriöön niin kuin kaikki syyt pistetään. Tässä mulla on hyvä käydä näyttämässä sitten, kun on jotenkin niin kuin päässyt asias eteenpäin sitten, että tuota, ja saan tarkempaa analyysiä tästä selkäasiasta, että siinä sulle vittu ahdistumishäiriötä, että niin, tämähän kaikki on mun elämän ajasta, mun elämän iloisuudesta pois, mikä tää on tää ruljanssi ollut tässä nyt 1,5 vuotta about, että, mutta niin, tietysti positiivista, että löytyy tällainen juttu, että siihen pitää vaikka kuinka vituttaa. Niin siitä hakea se tietty kipinä, mutta niin. Ja tämä on pahoittanut tässä nyt paljonkin roilua, mutta ei se nyt on vaan sellainen pakkorako, tiedätkö, että kun on niin kuin nähnyt tuota toikkarointia tuossa noitten, niin tuosta niin kuin lääkäritten toimesta ja noin, että on se vittua. Mutta niin tästä eteenpäin. Ja mä en tiedä. Tämä oli tällainen lyhyt kuulumisia video. Täällä sen suhteen, tämä nyt oli tällainen nopea järjestely mun kämpössä, että ei tarvinnut paljon niin kuin uusia juttuja hankkia. Että mitä nyt tämän? Mä ajattelin, että mä en keittiöpöytään hommaa mitään. Että hommas tällaisen, mikä tää nyt on, baaripöytä, että siinä periaatteessa. Mennään TV-tä katselemaan ja syörelle. Nämä nyt oli ihan käteviä, että näitä nyt voi oikeastaan voi sitten siirtää miten haluaa ja mihin haluaa. Ja voi olla niin kuin tilahalkaisia vai mikä se onkaan. Ja, tai tilan jakaja. Mut ei siinä. Ei tässä niin kuin muuten tässä kämpässä valittamista, mutta se on aina tuota, kun hyppää tuota tietystä tasosta porrasta ylemmässä sitten, kun yksin menet tässä. Näin, että se on tuota, miksi jos sitä rahaa on, niin mikään ei ole ongelma, niin kuin se kaikki tietää, että raha ratkaisee enemmän tai vähemmän tässä elämässä tuota. Ja jos ei se muuta, niin se helpottaa sitä elämistä. Ja tämäkin sanon vielä tästä, kun tässä on miten varmaan 7-8 sähköpatteria, mutta en mä nyt saatana rupea näitä käyttämään. Ja ilmalämpöpumppu on, että periaatteessa tuolla pärjää yhdellä patterilla, että niin alkaa sataset napsumaan näillä niin kuin tuo sähkönsiirto ja nuo innat. Että mä, että on, miksei se on hyvä kokea tämäkin tuota sitten, että jos ja kun jonkun talohommaa niin kuin näiden lämpöratkaisujen suhteen, että on se niin kuin tehty mahtavaksi tämä, tai siis mennyt tämä yhteiskunta, että pystytään ryöväämään ihmisiltä niin kuin tuo sähkön siirrolla ja noin. Ja
että niin. Että jos vähänkin ahistaa, niin kyllä susta otetaan kaikki ilo irti, saatana. Että tietää kyllä varmasti, että minkä takia menet töihin. Mut joo, toivottavasti tämä nyt ei kuinka tästä saatana valitusta koko liturgia, mutta toivon mukaan se tästä nyt parempaan suuntaan. Ja niin kuin mullakin näitä ideoita kaikki on, mutta nämä hommat on kussu ihan täysin tuon selkäoireilu, ja sitten sehän on niin kuin täys yhteys tuohon sydämeen, varsinkin nämä, missä nämä nikama nämä pullistumat oli niin täys syy seuraa sulle sitten niin sydänongelmiin ja tällaisia, vaikka nyt on aika rauhassa ollut, mutta ei tässä nyt ole sillä ei ollut mitään painettakaan sitten, niin kuin, että joka olisi sitten aiheuttanut sydämeen tai tuohon lihasrasitusta niin, että selkä sitten alkaisi oireilemaan ja kaikki muut siinä perässä. Että mutta ei siinä. Siellä näyttää olevan kanssa vähän aurinkoinen keli, vaikka kylmä viima käy pikkaansa, mutta eikö se tästä eteenpäin ja katsotaan mitä. Ei niin valittamisvideo ehkä seuraavaksi, mutta yritetään päästä uuteen alkuun ja mitä tässä nyt muuta kuin omaa fysioterapiaa ja pikkasen tuota painoakin nyt saisi takaisin sillä, että tuo elimistökin jotenkin niin kuin rauhoittuu tähän tilanteeseen, että kun nyt on syy selvillä ja sillä, mutta niin sehän on, niin kuin mä oon sanonut, tuo on sellainen sisäinen ressi, ei sillä, että mä koko ajan ajattelen, että voi kaikki on päin vittua ja näin, mutta se justiin, että elimistössä, niin kuin mä oon toitottanut eri tahoillekin, että sellainen sisäinen. Että niin kuin, kun joku on vituillaan sun elimistössä tai rakenteessa tai joku hermoitus, niin kuin se on tämä vähän mun kylmän olon tunne, niin se on yksi yhteen siellä, kun joku painaa hermoon tai mikä se onkaan siellä, mutta sen jälkeen mulla on niin kuin, että kesälläkin, niin vittu, mulla on kylmä. Vähän niin kuin joku reumasairaala, mutta en mä ole ikinä tarvinnut tällaisten ongelmien kanssa niin kuin takuta, vaikka mä olisin laiha ollutkin tai hoikka. Että niin. Sieltäkin löytyi siihen niin kuin syy-seuraussuhe. Että mutta eikö se nyt tästä pikkuhiljaa eteenpäin, että vaikka väliin meinaa jalat alta mennäkin, nimittäin tuossa. Tietysti mä oon aina, mulla on tuo leivänvetorekki tai mikä tuo sovenpieles onkaan, niin onko se nyt maanantaina sitten mä oman välineroikkuna, eikä se nyt pahaa ole tehnytkään, että se on oikeastaan niin parantanut oloa, mutta mä huomasin, että alaseläjäs vihilaas vähän ikävästi, niin siinähän sitten mä ajattelin sitten hetken aikaa lattialle ja mä ajattelin, että on tämä nyt vittu, että jäisikin näin, että ei mulla niin kuin siis tunto pysy kyllä joka paikassa ja sillä lailla, että mutta ei vaan niin kärsinyt liikkua, se oli heti niin kuin joku puukula heittäisi tonne lonkan seutuville ja mä ajattelin, että ei saatana, että tästähän nyt iloinen juttu tuli. Mutta se kyllä sitten siitä palautui ja sama se oli, kun mä tuossa lattialla sitten vähän tein noita periaatteessa vaan makasin seljälläni ja mitä siinä tenkään fysioterapeuttisia harjoitteita niin kuin sillä lailla kevyesti kumminkin, niin sama juttu, että ajattelin, on se nyt helvetti, että en mä tiedä, johtuuko se tuosta kovasta lattiasta tai mikä, että sitten joku se pullistuna tai hermo siellä vähän vittuili, mutta sinänsä ikävää, mutta se kun saisi massaa nyt tuosta takaisin vähän, niin se tietysti tukisi että se tai lihas ylipäätään, sehän se massa mitään, vaan se lihas siellä, että ja että niin. Jos sillä aiemmin kerran on, jos mahdollisesti on ollut vikaa, että sen nyt näkyy sitten, että siinä seuraavassa meetingissä, että mikä on homman nimi, että näiden ongelmien kanssa mä en paljon värkännyt silloin, kun mulla oikein massaa oli, että mutta, ken tietää, toivon mukaan tästä nyt vielä parempaa. Että. Ja kesähän tietysti on tulollaan tuolla ja tästä nyt mennään vielä jonkun aikaa, että saa nyt tuon työkunnosta kiinni ja sillä lailla, että se on kuitenkin tuon tietty arki itselle niin kuin se yksi voimavara. Että tietysti se on paha sitten, kun alkaa oikein kipuilemaan, että ei viitisi sitten niin kuin taas sieltä päästä, että hoitaisi niin kuin itsensä kunnolla kuntoon niin kuin tässä putkeen tietysti, että se on se
ehkä se prioriteetti kumminkin, että rupeaa häsäämään, että pikkuhiljaa, että tässä on nyt mennyt reipas puolitoista vuotta tätä yhtä saatana paskaa, että ei voi kuvitella nyt, että hetkessä on sitten täysin niin kuin 100% se vanha Juha-Matti, että mutta näillä eväillä tämä oli tällainen katsaus ja varmaan parikymmentä minuuttia täynnä, mutta pahoittelut siitä ja en tiedä, onko mun editorista päättynyt jo käyttöjakso, mutta katsotaan, saanko mä upottua tämä, että se jää nähtäväksi, mutta tämä oli nyt tällainen tarinakerronta. Katsotaan nyt olosuhteet ja kaikki muut, olisi ihan hienoa toteuttaa niitä juttuja, mitä mä ajattelin liittyen tähän YouTubeen, että sinänsä vaikka nyt ei ole lähelläkään sitä, mikä itsellä on se optimaalinen, mutta en pidennä tätä videota sen enempää, että katsellaan seuraavaan kertaan. Se on morjens!